Okei, eli mä aloitan tänään tän Minecraftin pelaamisen selviytymisessä. Mä oon pelannut tätä Minecraftia siis jo aika kauan, mutta en mä muista hirveästi siitä, kun en mä pitkään aikaan oo pelannut. Tää on vaikka ykkös. Koko A, B, C. Vaikka tollanen sitten. Joo. Uusi maailma. Mä pelaan pitkästä aikaa Minecraftia, kun ei oo tullut pitkään aikaan oikeastaan edes pelattua. Kun Terrariaa pelaan kaverin kanssa, niin... Oho, kiva. Viidakko ja... heti sen jälkeen lumivio. Ja heti kurpitsoja. Nyt pitää kyllä katsoa. Joo. Niin mä käytän muuten tässä tätä. Nyt ei tuu mieleen, mikä modi olikaan. No kumminkin ihmeen. En muista. Niin, Optifine. Mä käytän Optifinea, kun mulla muuten hirveesti lagii tää. Niin. Kivasti kanoja täällä kanssa. Ja nyt mä tapan ton. Apua. Vaikeeta. Noni. Ja heti 3 sheeppiä tosta, että voi tehdä sitten sängyn. Hei, missä mun kana? Tuolla. Noin. Mä oon hirveän kauan odottanut, että tulisi 1.2.6 päivitys, mutta ei se oo vieläkään tullut. Kun siinä tulee hirveästi kaikkea muutoksia. Ja mihinkä ne nyt... Tossa. Pysy nyt paikoillas. Noniin. Mä aion tää puumajan heti alussa. Ei hirveästi mitään creeperit pääse hyökkään sinne. Lagi. Noniin. Kohta vois ruveta tekee jo vähän sitä kämppää. Inhottavia nää lagit. Ja nyt mä lähden tekemään sitä. Mä teen sen vaikka. Sitten tohon puuhun. Joten pitää mennä hakkaan näitä puita täältä. No. No, pitäis päästä pian tekemään sitä taloa. Noniin. Ei, siellä on vieläkin puuta. No niin, nythän ne tuli kaikki puut.
Sitten mä menen tätä hakkaa. Pitäisi olla timber-modi. Se kyllä vaan helpottaa. Mutta mä hakkaan vaan tän puolen, että sitten tonne pystyy vielä kiipeä. Eiköhän nää rupes jo riittään kohta, kun kumminkin mä teen niitä plankseja. Wooden planks. Ainakin 21 puuta tuli. Ei, 20, joo. Ai niin joo, kun enää mä heti tuohon pääsekään. No ehkä pääsenkin. Niin. No niin. En mä sitä ihan tonne päälle tee. Mä rupeen tekemään sitä tähän. Joo, en mä jaksakaan tehdä mikään puuhun talo. Kestää kummiskin. Muutin mielen. No niin, nyt takas alas. Arvasin. Tai ehkä tohon päälle voisi tehdä, mutta joo. Siihenhän mä teen. Mikä ihme, tuolla näkyy joku punainen viiva. En mä sittenkään tee mikään puu. Joo, en. Apua, mä kuolen kohta. Noniin. Nyt mä voin lähteä tekemään sitä taloa. No niin. Vaikka tähän nyt. No. Noin. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo. Ei tää lagi. Ihan tavallista kyllä ei ole. Ei oo tavallista tää homma. No niin, mä teen vielä yhden kerroksen, sit mä... Tai no en mä ihan heti. Kun mun pitää vielä rakennella kaikkea. Joo, kyllä mä taidan tähän lopettaa. Että... kommentoikaa, laittakaa peukkua pystyyn. Ja niin poispäin. Se on moro.